Hyvää huomenta. Täällähän on tullut talvi melkein. Ainakin on ihan pakkasta ollut. Eikä tässä nyttekään ole. Ei varmaan monta astetta varmaan ole. Mutta ei tuulen. Kyllä täällä tarkenee jotenkuten, mutta on, kylmä on, kylmä on. Juu, ei tässä nyt mitään ihmeellistä inspise, ei oo inspistä vieläkään. Tää on vaan, kuvataan nyt, tää on niin, mua inspiroi siis, tai ei oo inspistä, mutta inspiroi kuvata. Olipas mielenkiintoista. Mut siis niin tämmönen, kun on huuretta, mikä toi on? Tällaista, mitä joku nimi tuolla varmasti on, niin semmoista, niin siinä aina innostuu aina kuvaamaan ilman mitään aikaa. Eikä tässä nyt tarvitsekaan höpöt. Niin kuin. Ei kai sitä tarvii niin hirveästi höpöttääkään. Mutta se on sitten taas aina varjos. Ne on vähän niin kuin aina toi kuura, se on kuura, eiks niin? Niin se on tuolla sit taas varjos. Mä en tiedä miten se sit aina näkyy. Niinku se pitäis, auringon pitäis olla, pitäis niinku saada sammutet aurinko, et se ei paista. Et ois vaikka 12 asti päivällä aurinko olisi ihan sammuksissa. Sit naks sekunnissa laitetaan se päälle, niin sit se saisi aurinko, niin kuin ei ehti sulaa. Mut noist nyt se aina sulaa sitten. Sitä ei saa kuvattua ehkä niin hyvin kuin haluis. Tai sit kokonaan niin. Ei sitä oikein täydellisesti saa kuvattuakaan. Tolleen niinku. En mä tiedä, ei se. Joku siinä mättää. Sitten taas täysin pilvi, se, jos ei paista aurinko, niin sitten taas värit on kyllä niin tylsä. Se on vähän, ei sekään ole hyvä. Se aurinko, se on tosi nopeasti. Kun joskus 2013 oli puissa ihan helvetin hienosti se lumi, se niin kuin aivan niin kuin. Siis kyllähän se joka vuosi joskus on lunta, mutta se ei niin hieno. Se oli jotenkin tosi hieno. Niin ei se ehti, se mikä oli sitten auringossa, niin se sulaa ihan silmissä, niin kuin tippuu sitä pois. Sitä ei ehdi kuvaa kunnon silleen auringossa. Se, niin kuin, se ehtii sulaa ihan helvetin nopeasti, vaikka tammikuussa, silti se lämmittää, niin kuin se oli tammikuun lopussa. Se oli semmonen, siis vittu, tätä ei niin kuin meinaa uskoakaan. Mutta se on oikeasti silloin, mä muistan sen niin elävästi, siinä tuli semmonen vitun James Bondin vittu, milloin semmonen vitun ropeli vittu, joku helveti, James Bondin vittu, semmonen satana, millä lennetään. Niin se tuli siihen pörisemään. Mä olisin, tai totta kai stilkuvan siinä voi ottaa, mutta mun piti venaa ihan vitun kauan siinä. Ja tavallaan sekin oli kyllä ihan kuvaus. Tai ois sitäkin voinut. Mut jos halus niitä puita kuvaa, niin piti venaa. Lähennyt vitun James Bondi siitä helvettiin. Niin ei ehtinyt. Se oli siinä. Se ehti sulaa se saatana lumi siitä. Tai ehdin mä jotain, kun on siitä klippi niistä puista. Mut ei, se meni vituiksi sen vitun James Bondin kanssa. Sitten odotetaan 10 vuotta, että tulee taas samalla. Se on, ei semmoista, ei ne puuttoo melkein ikinä niin hienosti. Tai se lumi. Just silloin se piti olla siinä. Pörisen, ihan saatana mun ää, niin kuin, siis jos haluu tehdä videon siinä puitteen edessä. Niin kuin, mutta niin, eli mitään, miten tää liittyy nyt
tähän päivään, mutta siis just se, että kuin nopeasti se aurinko sulattaa sen. Jopa tammikuussakin. Tammikuun lopussa. Se sulaa saakeli. Se sulaa niin nopeasti. Tai siis ehtii siinä jo kuvata. Mutta se paras hetki meni ohi sen vitun James Bondin takia.